Tippuu justiin tohon väliin. Paistaa vittu. Siinä on kaksi. No. Hyvä, nyt on väliä. Yes. Back in business, vittu. Nyt toimi. Äläkä vaan rupea kilkuttamaan. No niin. Voi ristus tai sitten. Ai vittu mun perse! Mä oon sanonut, että mä tipun tuonne väliin! Mitä sä voittuisit tuolla? Jätkä oikein sukelsi sinne! Nyt tuli angstia! Tuli nyt tuli angstia! Voi vittu, tää on hienoa! Oliko kivaa? Nyt on siis tullut kerkiä oikein miettiä, että nyt tuli liian tähän saa.